Masterat. Herra saksofoni herra. Ville Vanma. Hän on meidän kesäpojista jäsen K. Oikealta nimeltään hän on 176-671. Ja tässä katsoen laitipaisena oikealla yksi pahimmista rosvoista, pitkän torven pitkä torvimies. Ennen vanha oli pitkä jousimiehiä, nyt on pitkä torvimiehiä. Sein korte isto! Seinäjärjellä poika! Jäsen K! Oikealta nimeltään 176-761. Ja keskellä, niin kuin iso kirja sanoo, on se pahin rosvo. Kultainen trumpetti. Kultainen epäjumalan palvelija. Kultainen mitä vaan. Tero Lindberg! Jäsen 176-671. Ja tämä kyseinen ryhmä on viettänyt kesän meidän kanssamme. Lakulta on tällä hetkellä varastettu 2 peltiä, 1 lompakko. Karhu Kopla! Tämä kyseinen rohkea mies, joka heidän vieressä on istunut koko kesän. Laku Lahtinen! Hei pojat, tänä tirkin pelleistä! Tämmösten kanssa pitäis elää. Mutta hyvät naisterot, mistä katsoin vasemmalla 40 vuotta miltei Kostelu Hautamäki. Totta kai tässä kohtaa pitäisi niin kuin mennä mikin kanssa toi ja kysyä, että no miltä nyt tuntuu, mutta en mä nyt aina mennä. Joten mä teen sitä, mitä mä jollain tavalla osaan. Niin mä kerron tämän tarinan loppuun jopa. Ja ne stereot soi, vaikki paikalla he unelmoi. Poika suutelee, tyttö hyväilee, niskaa ruskeaa. Rantaan ainakin näitä koviksi jo suojaa yö. Ei sitä nähdä saa, kun mä puristan esiin. Kyynelee! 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 Ja koko maailma soi. Näytty taikalla elämoi. Kesä kannut onki kuuma. Komissaario Pekkonen, me siellä pohjoissa.